Mirage 2000. Erikoistaistelu hävitte. Onko se sille special, niin kuin terveydenhoidon ammattilaiset sanoo sen vai? Ainut hävittäjä, missä pystyy hansikkailla lyödä toista hävittäjää. Sakrde! Just oikee aika. Bingofuoli on nytten. Mitä vittua sä puhut? Bingo banga. Siis tiesittekö, että Mirage on ainut kone, missä se huuttaa bingo silloinkin, kun alkaa ratkarvut ja noin etät loppuu. Niinpä tietenkin. Sammakon jalat. Niin. Tai niin ne, sori. Silloin kun sammakon jalat loppuu, se on Joker. Katkaraa. Onko katkaraa jälkeen? Sitten. No ei se oo, mutta... Ei niinku patonkin on loppu, se on sitten... Maailman loppu. Se on sitten Winchesteri, kun on patonkin. Scosh paton. RTP Scosh paton. Eikö Scosh pakuveta? Scosh baguette. Eihän siinä oo Scosche. Siis Scosh tutkaa ohjusta loppu. Mä oot noa täysaktiivit. Scosh. Mike. Joo, aktiivit. Aktiivit. Siinä ei oo skosheja, mä väitän. Mä väitän sama. Mun mielestä se on aktiivit. Kovan näköistä kamppailua jätkillä siitä. Tuohon kun laittaisi jonkun tilipetappimusiikin päälle, niin se on saattanut riutupena. Semmonen Hakkardilla on semmonen biisi kuin Awaken the Century, niin tai se alussa on semmonen hobbittiorgasmi, mikä sopii lähes kaikkeen. Tai sitten kun laittaa tätä kapsu hood tapea siihen ja sitten röllin niitä ähkimisiä ei mitään on sanoja, vaan ei mitään lauseita tai sanoja, pelkästään sitä ähkimistä. Joku vois muuten tehdä siihen keepu hukkumiseen siihen kautta likaisten varpaitten, niin minä olen BFM-tilanteessa. Minä olen ilkeä rölli ja uudelleen mä jätän yhteen ympyrän. No niin, se pitää toteuttaa. Get on it. Pystyks tota White Hot, Black Hot vai?